Welcome back, Fox. Right, be honest. How much have you put under the hood of that thing? Can I have a look? Arrived at your destination. The next Horizon Arcade event will begin any minute now. Enjoy. Turn around when it is safe to do so.
turn around when it is safe. Around when it is safe to do so. Recalculating route. Kuuluuko? Kuuluu. No niin. Joo, minulla on peli on auki itsellä. Minullakin. Otetaan me tarkista, no volyymit vähän kuuluu heikonlaisesti. Ei kyllä ne pitäisi olla hyvät. Joo. Joo, mutta säätelemään vaan mikki. Turn around when it is safe to do so. Sä saa aina samassa kohtaa. No nyt se on paremmassa kohtaa kuin äsken, kun kuuluu paljon selkeämmin. Halutaanko me tehdä jotain niitä budjettiautoja taas? Joo. Olikin hyvä se. Olla vähän niinku. Mitä me viimeksi mietittiin? Mietittiinkö me tuota 35 vai 40 vai mitä me mietittiin siihen budjetiksi? No 40 oli viimeksi, 35 tai sitten. Tai esiin 50 ja etuvetolta sille. Siis se on aika laadukkaa. Pitää vähän vilkaista minkälaisia vehkeitä siellä on tarjolla. Tarjolla etuvedoista. Muistaakseni tuolla saa rajattu päälle pelkät etuvedot. No esimerkiksi saisi ton Renaultin RS:n. Sitten saa Civicin typerä. No itse asiassa kaikkein kallein etuveto koko pelissä on 59 tonnia. Käytännössä sä saat jokaisen etuvedon sillä budjetilla. Niin. 40 tonnia etuveto. Tää vähän jo miettii. Niin miten 40 rajaa tasan 3 autoa pois? Niin, mutta sitten jos siellä haluat. Mutta muita niin joutuu vähän miettimään. On oikeasti yllättävää, että tuossa on niinku. Tuo valikoima jää kuitenkin noin isoksi. Ei tuossa oikeastaan ole, jos 40 tonnia laittaa rajaksi, niin ei tuohon jää kuin yksi järkevä vaihtoehto.
eli tuo 2016 Civic Type R, koska se plus turbo on suoraan A-luokan puolivälissä, mikä muun näistä ei pääse sinne. On täällä vaikka mitään muuta vaihtoehtoja. On, mutta et se millään mulla pääsee A-luokan puoleen väliin. Pääsee. Hyväkö vetoa. Niin en oikein usko. Renault Megane RS18 voi päästä aika lähelle, mutta ei siinkään joku 3 000 viritysvaraa. Megane R26.R 2008. Sillä voi päästä. No joo, se on totta. Ei siinä ole tasopisteessä kuin parikymmentä eroa, sillä säästää kuitenkin ihan kelpo summan. Mm. Otetaanko myös sit rajaksi se 40? Joo. Ahaa, tää vittu vaikka ja mitä. Minä vilkasen, kun minä ostelen autoa, niin minä vilkasen muutamaa, mitä mulla on. Miten kallit ne osat on niihin, että jos ne osat ja kallis, niin sit minä nostais sellaista. Ja valitsin autoni. Joo, multa todennäköisesti menee hetki. Haluan vilkaista muutamia autoja, minkälaisia vaihtomoottoreita niihin saa, että jos sais vaihtomoottorilla jotain kivaa aikaiseksi jostain D-luokan autosta. Renkaat maksaa 10 000 tai 5 000. Niin on renkaat, jos haluaa, niin se on suoraan heti kova paukku. Sen takia joku, mikä on valmiiksi mahdollisimman isolla tasolla, on siitä hyvä, että niissä on valmiiksi ne paremmat renkaat.
Meillä olisi vähän ihan 5 000 käytettävissä. Niin vieläkin etiä auttoa. Okei, nyt löytyy yksi aika kova vaihtoehto. Meillä olisi niin kuin 2800. Vittu, se raa 50 yli. Mitähän minä muuta? Tuo pakko muuttaa tohon ja... Olisikohan se siinä? Yli meni. Tuon pois. Että taija olla niin halpaa tuunausta. Nyt tos vielä 1250. Jumalauta. 50 yli. Mitäs juttu, mutta... Ei hätää, mitä sä vielä mietin auto. Nyt olisi 1150 käytettävissä. Mistä nähdään se 1150? Aina siinä jää vähän väkisi yli, sitä ei sitä pysty just silleen tarkalleen laittaa emillä. Se olisi niinku se, jos se ei liu parempaa, sit se olisi tuo. Niin kyllä se on tuo. Joo. 150 jää alle rajan. 5 000 yli. Nyt olisi ollut hyvä suunnitelma, mutta tuo ei onnistunut.
Joo, 150 yli. Ei kun siis alle. Mulla on niinku 25 maksoa autoja. Osat on tällä hetkellä 14 850. Paljon saat tehoa? Kolmesataayhdeksänkymmentä heppaa, 500 newtoni. Kuulostaa aika hyvältä. Minulla on tuota itellä, minä saisin 400, mutta minä en ole varma, että onko mikään näistä autoista kelluilla. Minä olen tarkastanut kaikki paitsi kolme näistä autoista, että saako näihin sen vaihtomoottorin. Koska yksi vaihtomoottori maksaisi 20 tonne, eli se tarkoittaa, että minun pitäisi valita 20 tonne autot, että minä saan sen. Niin tässä, tässä joutuu vain yksi kerrassa hyppää näihin autoihin ja katsoa, että niin kuin saaks näihin sen. No. Painotippu, tehot nousi. Paljon jäi auton tasoksi. No, A-luokka. Ei pysty enempää vielä paljasta. Mikä tarvikka, jos ei siltä tunnu? Ootahan, ei, tähän ei saa sitä konetta. On kaksi autoa kokeilla, mutta taas kumpaakaan näistä ei saa sitä konetta. Niin silloin mie en pysty tekemään tuota suunnitelmaa, mitä mie ajattelin. Joo, näyttää pahasti siltä, että tämä suunnitelma ei nyt onnistunut. 45 tonnin rajalla se olisi toiminut. No. Ei tähänkään saa kuin 30 tonnin vaihtokone. Okei, se ei nyt sitten ole vaihtoehto. Okei, me lähden sinne autokauppaan penkomaan vähän lisää. Mitäs me sitten? Kylläpäs nytkin lisää viestejä. Näyttää siltä, että tuo voi olla minun ainut vaihtoehto. Ei, mut hetkinen. Ei riitä. Ei riitäkään rahaa tuo. Sit se ei ole mun vaihtoehto. Tämä osoittautuu yllättävän vaikeaksi. Mä heittiin. Voiko olla laittu 45 tonnia rajaksi?
Harmi, että ei ole mitään sellaista osaa, minkä voisi autosta niin kuin myyä pois esimerkiksi spoileriin, että saisi vähän rahaa takaisinpäin. Niin. Mikä se nyt oli? Joku mulla oli ihan hyvää varasuunnitelma, mutta mennään muista mikä auto se oli. Se ei ollut mikään näistä. Mietin, millä pirulla sä oot saanut niin iso tason sen siitä, koska mie en näe täällä kuin käytännössä yhden vaihtoehon, minkä sais A-luokkaa mitenkään, ja sekä ei ole kovin niin kuin sellainen, en välttämättä haluaisi tehdä sitä. Tähän ei saa mitään tuolla viritysvaralla. Joo. Me just tajusin jotain. Se autokauppa rajoittaa aika paljon, että koska siinä lato löytyy auto enää autokaupan kautta ollenkaan. Niin. Täällä olisi 20 tonnin Renaultti, mikä on lato löytyy, mutta se ei ole niin kuin sitä jo autokaupassa saatavilla. Ja yksi viikki näkyy kansalla, mitä ei autokaupasta saa. Hyundai Veloster on kanssa. 30 tonnin etuvetto, mitä ei autokaupasta näkynyt ollenkaan. Joo. Mä olin vilkaisen, että mä piti katsoa aikaisemmin, mutta niin, muista. Mielenkiintoista. 5 tonni, 18 tonni, paljon sitä automaksu. 18 tonni tuunauksella tästä saisi hyvää.
Tää maksoi 13 tonnia, eli tähän saa 10 tonnilla. Paljon se maksoi? 30 tonnia. Miniä mietin. Vilkastais tuo nopeasti. Onko tähän jotain vaihtokonetta, minkä saisi järkihintaan? Ei, halvin vaihtokone 25 tonnia. Ei, se ei ole siis vaihtoehto. Joo, varmaan mulla oli joku hyvä auto, mutta mielestäni mennään löydöstä. Ei, tollanhan mulla olisi tekemättä. Vilkastais mitä siihen saa. Todennäköisesti mä en halua tehdä tätä, mutta nyt vilkasen kuitenkin. Joo, ei, tuo ei toimi. Mistä se noin nopeasti kerkeä löytää auto? Sä oot löytänyt rakentona ja kerkeä tehdä vaikka mitään tässä välissä vielä. Ei on. Pelaisuuksia kammi. Hyi hitto, tuli 250 tonnia. Katoin, että nyt näyttäisi hyvältä, mutta joo, ei tuo, tuo onkin vähän kalliimman budjetin auto. Mikastaahan vielä. Tuo. Ei, mutta tähän saisi ton moottorin. Joo, okei, nyt se auto löytyi, minkä me teen. Vittu, se meni pitkin. Niin meni. Tiedään. Nyt on häiritsevää. Nyt on veritetty hyviä autoja. Pikkasi joutuu ehkä ottaa taaksepäin. Mut siis... Etuveto, mikä käyttäytyy ihan täsmälleen samalla kuin takaveto. Et oo tosissaan, mikä tuossa hinnan väärin, helvetti. Se oli 25 tonnia auto, eikä 20 tonnia auto. No, mie todennäköisesti teen silti. Saanko me sen tehty silti? Pikkasen ehkä takaisin. Noin, noin ja noin. Sitten tuota ehkä pikkasen takaa. Noin. Muuten alkaisi vai vissi ihan saatavilla.
ihan tyytyväinen ton, missä mä aina testaan sen mutka siitä kiihdytyssuorat sinne pienemmälle tielle. Mm-hmm. 180 pystyy sen ajaa etuvedolla. Ei pahaa. Ei, mä sain Pierreltä lahjan. Joku Pierre mulle lahjan. Heti hakee mua. Todellakin. Ja sama testattu tää off-road-ominaisuus. Jarruttu ihan ok tuota asfaltilla, mutta ei mitään pitoa jarruissa. Jäkää. Minkä auto minä sain? Yksi kolmonen SVT Cobra R. Eipä tullut kysytty, minkälaisia kisoja me muuta aiotaan ajaa. Minulla on sekamaastoauto. Sitten teen itsekin sekamaaston. Tarkoittaa, että ajetaan myös jonkun verran asfalttikisoja toisen kuin viimeksi. Joo. Häiritsee, miten kovaa tämä uskaltaa jättää pikkutien, missä mä etsin se viimeinen kisa. Niin se hiekkätie, mikä kiipesi sitä lumimaa. Aa, niin joo, siis eka kisa mä etsin se viimeksi. No niin. No kuitenkin, niin häiritsee, miten kovaa tämä uskaltaa jäädä näin samalla hiekkätie. Tämä on hauskaa, kun tämä käyttäytyy, kun takaveto käännetään tarpeeksi rattiin niin kaasuun, niin se heittää perseen poikittain. Nyt jos sitä ongelmaa, että suoristaisi, vaikka ajaisi kaasun pois mutka. En ole ikin tehnyt noin rajoja säätöjä alusta. Nyt oli vähän pakko. Me ei ollut esimerkiksi kallistuksen vakain. En saanut, kun maksaa niin perkeleistä. Oliko se melkein 3 000, jos halusi aukaista säädöt per akseli? Mutta se olisi mennyt niin 6 000 rahaa.
Mie saisin 415 hevosvoimaa, mutta silloin mulle ei tulisi ollenkaan rengasukkareiden ja kuulostaa aika siinä ja siinä. Mm. Ei minullakaan parempia renkaita. Joo, ei ole parempia renkaita. Sanottako tällä alustalla, niin aika helvetin hyvin menee täällä hiekalla. Hypytkin näköjään ottaa aika hyvin. Vaihtomoottorilla mä saisin tämän melkein B-luokan tappiin. Alkuperäisellä. Alkuperäisellä mie saan tämän paljon isommalle. Alkuperäisellä mie saan tämän tuota aloka puoleen väliin näillä näkymin. Eikä vetää kunnon downhillia. Se on ihan hyvä. Testaan vähän joka paikan ominaisuus. Joo, ei tää, kun ei tää hypystäkään niin lähde vetämään mihinkään. Ihan tarpeeksi näyttää kulkevankin. Nähtävästi vaihtomoottori ei oo kannattava. Yllättävää. Tiedätkö mitä? Kerro. Tähän autoon olisi saanut vaihtomoottorin 10 tonnilla, se oli. Oho. Mut tuota, teho plus 0 heppa ero. Paljon sulle jää teho? Me ollaan tällä hetkellä 309. 390. Hitto, sulla on paljon tehoa. No olihan sullakin äsken, tai viimeksi sulla oli yli 2 kertaa enemmän kuin minua. Ei enää kuule valita yhtä. Minkä painona sinulla? Sen puolet on tonne luokka. Minulla on 800 kiloa. Niin, johan se on sitten huomattavasti parempi. Ja vaan tässä mietin, että kuin hiekkapohjaisia me ajetaan, että laitanko me tähän punakylkirenkaat vai puhtaat offroadit. Saat sen mukaan sellaiset kivesi. Joo, minulla on tällä hetkellä, jos minä laitan ne renkaat, niin minulla jää virityshinnaksi 19 500. Ja minulla auto oli 20 000, auto oli 20 tonnia viritysvaraa. Nyt ihan pelkät renkaat on 10 tonni. Niin on. Jos minä vähän renkaat ollakaan, niin minun tämän hetkestä on 109 tonni. Joo. Kevennykset 2 tonnia, turbo 2 tonnia, sit se turbon paras upgrade, otan me katon paljon tää oli, 5400. Mitä muuta minä on vielä ottanut? Mie, jos otan renkaat, niin sit minä en saa juuri mitään muuta. Minä tietenkin voisin ottaa jarruja ja sellaistakin, mutta voisin
kuvitella, että etuvedostorengas hyödyttää enemmän. Niin vaatii, että jos mä ajetaan yli puolet asfaltilla, niin mä otan asfaltirenkaat. Jos mä ajetaan yli puolet hiekalla, mä otan hiekkarenkaat. Ja sekaan jo. Niin, mutta kumpaa enemmän. Viimeksi oli sekaan ajoutu, mutta en mä nyt yhtä asfaltilla. No, siinä johtui sitä tasoerosta. Miele? Joo. Puolet ja puolet. Sitten mielehän asfalttirenkailla varmaan, koska sit sille on merkitystä, mutta mie saan vähän isomman tason sille. Okei, paljon mulla on? Mulla on 500 käytettävissä. Mihin me voin käyttää 500? Se on vähän sellainen summa, että sitä voi käyttää mihinkään. Tuo jarrutkin maksaa 600. Jousitus olisi ollut 700, eli sille ei maha minkään. Ne, mutta hei, onko se joku moottori, jossa 600? Ei. Kylläpäs kaikki moottorit on kalliita. Paljon siulia jää käyttämättä sitä budjettia? 150. Hitto, siepäisit lähelle. Kokonaishinta oli 39 850. Joo, mulla on 550 tuo loppuosa, nyt yritän tässä etsiä just. Näyttää sille, että täällä välttämättä on mitään ton hintasta. Ei hitto, me halutaan sliksit tähän alle. Koska nehän maksaa samaa verran kuin punakylkirenkaat. Asfaltilla minkä saa, niin sen hiekalla menee tän sitten. Ei, saaks mitään vanteet halvalla? Ei, ne on kaikki 3 000. Tässä autossa on vanteet rumaa kuin hitoot. Kohta mä oon kattonut kaikki osat läpi. Ei täällä oikeastaan ei olla mitään, mikä on alle 600. Hitto, olisi pitänyt sopia, että vetotavan muuttaminen on halutessaan sallittu. Siihen olisi mun lökkimpitoni kiinni, jos siltä tuntuu. Mm-hmm. Että se pitäisi vaan olla etuveto ostaessa. Nyt olisi 3 000 budjettia käytettävissä. Minä saisin vaihteiston, jos minä tekisin tämän homman näin.
mutta jotain turhaa jostain valikosta. Nyt jos saisi pikkasen pois, nyt olisi hyvä. Mä oon niin tunti mennyt, eikä päästy kisaan kisaan. Hyvä huomio, olet oikeassa. Siis minä tässä koko ajan rakennan tätä, mutta... No, kiihtyvyys on parempi ilman kevennyksiä. Mielenkiintoista. Se on niin kevyt, että se pukkaa tyhjä. Siltä se vähän vaikuttaa. Ei, meni sataa sen yli, perhana. Tää nyt menee näin, että me otan nuo leveämmät eturenkaat. Ja nyt se jää satasen vajaaksi ja nyt se on valmis. 19 900 jäi upgrade hinnaksi, eli tasan satana jäi käyttämättä. Me yritettiin nopeasti vanhan maalauksen, mikä multa saa autossa oli, ja sitten menet tuun pihalle. Oletko se muuten liittynyt jo siihen groupiin tai siihen konvoihin? Kyllä. Oletko niitä viispinejä? Ei. Äänitorvi käynnistysmoottori. Ja 2 000. Ei, mutta sehän on hyvin sellainen, niin kuin, jos vanhoilla volkkarilla ei ole paljon sellainen hyvää työtä, sitä voi käyttää silleen niin kuin tienlaajassa. Tästä jää vaan portilla, niin se on koko ajan. Mikä tässä välissä nopeasti parvekkeja? Joo, käy vaan. Kuitenkin hetki menee. Näin, mie tässä etin vaan sen maalauksen, ei mulla mene kuin 1-2 minuuttia, mutta käy vaan jos siltä tuntuu, niin mie kerkeen säädellä sillä aikaa. Joo. Olen kohta. Jup.
arrived at your destination. Arrived at your destination. No niin, on täällä jo ajelemassa. Tälee tän tohon kiihityssuoralle, jos se näyttäis meidät toisillemme. Joo, näkyy. Teit Fordin. NYT nyt. Suoralla vie hieman. Jarruja ei ole minkäänlaisia. En sano ollenkaan parannettu. Minulla oli jo pitoita. Joo, minulla oli tosiaan, verrataanko me nämä tasot täältä? Speed handlingit ja tehot ja nuo. Niin. Mistä aloitetta? No speedistä. 6. 6-1. 5-4. 5-9. 4-9. 4-5. 3-3. 4-6. 4-3. 4-8. 4-6. 3-8. Teoriassa sen pitäisi olla parempi, mutta offroadissa sillä saattaa olla ongelmia. Sitten teho mulla jäi 380. 390. Ja vääntö on 340. 490. Sitä ei sulla ole paljon enemmän ylämää, että voit ottaa mulla tuskaa. Paino jäi hitualle 1000. On 1450.
Joo, mun alkuperäinen suunnitelma oli, että mikä vaan auto, mihin saa sen 20 tonni vaihtomoottori, se amerikkalaisen painavan koneen. Mutta sen sai vain 25 tonnin auto, eli siitä olisi tullut 45 tonni. Minkäs tyyppinen kisa lähtee ekana? En tiedä. Asfaltti vai hiekka vai sekapinta ihan aikaksi? Sekapinta. Okei, otan minä vähän tutkin. Yksi tuli mieleen, missä mulla se on? Mie en muista, minkä verran siinä on sekapintaa, eli minkä verran siinä on asfalttia, minkä verran siinä on sitä niin kuin ihan pintaa, mutta niin kuin hiekkaa, mutta otan minä tätä etsiä sen. Mikä jota? Me ollaan ajettu se jossain vaiheessa. Se alkaa samasta aloituspaikasta kuin se nopee motarella menevä kisa, mikä on se, missä on pari niitä tuukkareja niitä. Niin. Siitä. Me voin nyt yritää etsiä, missä se on. Ei, otetaankin tuo. Se on rallikrossa, sataa tossa festarialueella. Tuo on loistava rata. Mä en muista nyt kaikki. Ei niitä kaikkea millään voi muistaa. Kaikki siihen. Vähän miekään niitä, mutta meni niitä niin usein. Ja sit kun me teemme monta saman tapaista rataa, niin yhdessä radassa on sellainen, missä kääntyy mutka oikealle ja toisessa radassa sama kääntyy vasemmalle. Niin aina kun me ajan sen radan, missä se kääntyy vasemmalle se mutka, niin me käyn sinne oikealle päin. Sitten mulla on seinä, niin me vetäisin aina siihen seinään, kun me niinku sekoitan ne keskenään ne radat. Kun on hyvin samaa tapaiset muuta. Pitäis melkein ottaa sille, että sais niinku budjettia laskematta vaihtaa hienommat vanteet, mitkä on täysin saman painoset, koska tuntuu tyhmältä ja rumilla vanteilla ihan vasiksi, ettei halua käyttää 3 tonnia vanteesi. Mikä se hölmäpäki vante? Tässä ei. Vakarramme. Paljonko itse automakso? 25. Mitä kaikkea siihen laitoit? Etelevennykset. Yhden pykälän jarrut. Alustan. Loppunopeuden. Tai loppuvaihteen vaihon. Perään. Ja sit koneeseen loput. Joo, mie en ottanut ollenkaan lukkoja, enkä mitään vaihteistohommia, enkä säädettävää jousitusta. Mie luotan tämän auton jousitukseen. Tähän kunnolla yhdellä pyörällä, kun en saanut niitä lukkoja. Asfaltti ei tunnu mitenkään niin pahalti ilman niitä lukkoja, mutta arvaa vaan, kun menee hiekalle ja yksi rengas suttaa koko ajan. Mitä hän on hyvä kiire?
se ihminen. Hei, tää Diablo kiila. Yrittää tappaa. Vittu, heikki, mut se meikin se ei. Ei, ei vaan, kun se kiilaa niin kovaa, että... Vittus kai se ihan pelaamaan. Joku aha joo, eikä se on tär minuelle. Mistä hitosta tuli mun eteen? Mä aina unohan miten hirveet jarrut tossa on vetää se ihokas seinä. Olisi ehkä ollut vörtti käyttää tuota... Laittaa yhtä pykälää ne halvemmat renkat, 5 000 renkat ja sitten tuota... Jousitukset ja... Tuo... Differentaali. Jarrut olis kans ollu ihan tarpeellista, että tuo differentaali häiritsee toistaiseksi sen niitä, kun se koko ajan suppaa yhdellä renkaalla. Tässä herrytettiin ihan liikaa. Menee noitten viivojen mukaan niin ihan liikaa järjestetään. Sekin saattaa olla vähän mutkaa kohtuna, että joissain mutkissa viiva pitää paikkansa ja joissain ei. Kun esimerkiksi minä väitän, että se näyttää asfaltilla ja hiekalla saman jarrutusmatkan. Mikä tietenkään ei ole realistinen. Jos me jarruttiin sen ihan liikaa, kun tuolla asfaltilla. Kaksi, viisi, neljä jää viimeiseksi kierrokseksi.
256. Mikä jousitus sinulla? Drifti. Hitto, tää antoi mulla auton, mutta en tee mitään. Halutaanko noin suorempi vai mutkikkaampi seuraavasta? Olisi yksi, mikä on enimmäkseen hiekkaa, paljon suorempi. Ei ole mitään väliä. Yritän etsiä sen. Yritän miettiä, jos suuri osa tästä on hiekkatietä, eli tämä ei ole semmoinen niin kuin vihreä kisälle. Lähdetään tällä. Sitten jos se tuntuu siltä, että se on tässä kisassa huono, niin voidaan viimeiseksi ottaa ihan puhas asfalttikisaakin. Katsotaan tilannetta tämän kisan jälkeen. Tämä on todennäköisesti paljon parempi asfaltilla kuin hiekalla, koska sliksit. Mutta katsotaan pärjääkö tämä minkä verran nyt tuolla off-roadissa. Tätä rataa ei tullut ajettu pitkään aikaa. Väitän, että ainakin pari kertaa on laitettu kokonaisuudessa. Tässä on yksi 90 mutka, mihin se on usein töllännyt seinä. R7 vastasi, että jee. No en mie tiiä. Ei sen taso paljon tuota isompi sivuautosta. Vetotapa tietenkin vaikuttaa suuresti. Minulla nämä mun jousitukset auttaa tätä offroadia huomattavasti, mutta sliksit taas rankasi aika paljon. Hiton AI-jarrut tai jarrut lukos mun eessä. Kiva, kun ei näyttänyt mitään merkkejä. Hävis kaikki merkit tossa mutkassa. Tulee se 90, mihin se aina ajaa. Niin nyt. Oli pakko. Tapoit tallikaverin. Joo, mie kärsin näissä mutkissa 90 tosi paljon, koska mulla jäi tuo toinen etuperä suuttaama.
Hauskaa, että se on hiekalla paljon parempi, vaikka se off-road niinku statsi oli huono, mutta... Mehän sanoo, että off-road on siellä ylipäätä. Hitto, mä vetäisin läheltä ton mutka. Oh, 130 seinä. Ei jarruttanut. Mitä toi on? Kävisi jarruttamaan. Oikeas kohtaa kävi jarruttamaan niin kuin siinä, missä punainen alkoi, mutta ei mitään jarruttu. Riskillä meni. Tästä sä enää kenen tykkää. Pompuissa koittaa jarruttaa käyntä. Mä en meikä kiinni tuossa kohtaa saan. Lakkasin vaan jäämästä enemmän jälkeen. Pakko kysyä, miten sä otit asfaltiin niin nopeasti kiinni? Sliksit. Ei sillä ole mitään väliä. Joku moodi sinne pakko olla. Siis koska... me pystyt vetämään ne kaikki asfaltin mutkat ihan kaasupohjassa. Mä otin niissä mutkissa sinua kiinni. Niinhän meikin vei kaasupohjassa. Mut siis pointtina on se, että jos... Samanlainen ero on meillä ja sinut jo hosseen. Joku se auto 200 kovempaa, niin minä en saa sillä suoran pätkään sinua kiinni. Jos sinulla kulkee auto 20 kovempaa, niin se ei vaan tuut siellä. Siis se ero on siinä, että hiekalta auto ei saa mitään tehoa irti, kun yksi rengas suuttaa koko ajan, mutta asfaltilla se jaksaa pitää sen perään, että minä hyödyn tämän auton tehoista jotain. Mutta sitten kun tämänkin loppunopeus on 207. No tämän loppunopeus on... En ole katsonut loppunopeutta, mutta se jää pienemmäksi kuin sinulla. Niin, just se, miten vittu se otit kiinni, kun minä hakkasin 270 mutkat. Miten vittu se otit kiinni? Pitää yrittää seuraavalla kerroksella katsoa niitä nopeuksia siinä asfaltilla. Koska ei tässä ole mitään järkeä, että ei ole nopeampi kuin siellä, ja siinä silti sä olet koko ajan. No ne ajoo linjat. Ei se niin paljon vaihtunut. Miten se noin pahasti tökkäs? Pikkasen ei pas puskuri siihen. Ahaa, kun se oijuu. Nyt sä oot saman verran takana, mitä tuota äskeisellä kierroksella se oli teellä. Tässä ei nähnyt sen, mitä paljon sun lähtee näistä mutkista kovempaa kuin muilla sitä differentaali. Jokaisessa tollasessa mutkassa se saavutetaan ihan kunnon. Ei ikään nyt. Hitto, että meni pitkäksi. Siitä tuli ihan hitoa paljon kovempaa ton mutka, mutta riskillä meni. Ihan vitu riski.
Okei, nyt katsotaan, riittää katsoa asfalttinopeutta. Nyt on 200 tämän checkpointin kohdalla. Punaisesti voisi täysillä 224 tämän kohdalla. 250 tämän kohdalla. Ja sit vetäisin seinään, koska ajo-ominaisu on loppu kesken. Jälleen. Joo. Nyt se on ihan perässä, asfalttiosuus on jo mennyt. Tuttaa vaan tyhjiä. Vähän arvelin, että kyllä se ei vielä tule tohi. On tää umpihiekka, mikä lasketaan niinku vihreän kisa-alueeksi niistä leiteen mittaan. Siinä perushiekalla tää pystyy vielä jotenkin pysyä perässä, mutta täällä niinku... Täällä, missä ei ole niitä niin sanottuja asfalttiripotuksia tuolla maassa, niin... Ei riitä suorituskyky. Fakta on se, että vaikka ne pystyisin tulee ohi, niin... Loppukisassa ei ole ohituspaikkoja. Mennään nyt ulkovuorta ohi. Hui, annoin tilaa. Sille se kuuluu tehdä. Huomasi, että meni liian lähet silleen, että saattaisi törmätä. Tulee kova. Tässä huomaa sen, miten paljon ne paremmat jarrut auttaa. Mm. Ei luote, että me en tarvinnut, kun mulla on huippurenka, toisen me en tarvinnut. Paljon jää parhaaks kierrosajaks? 4-4-8. 4-4-8. Viimeinen kierros oli samaa kierrosaika, mutta ton verran se johit edellisen kierroksen. Tai niinku kierrokselle tullessa, niin ton verran se pidit johtoa. Paljonkohan mulla se olisi myös pysähtynyt seinä? Todennäköisesti 4 sekuntia parempi, koska se oli just jarrutus zoneessa, niin ei se yli 4 sekuntia olisi antanut lisää aikaa. Koska siinä mutkassa sulla oli samaa vauhtia, osuit seinää tai et. Viimeiseksi kisaksi... Seuraava kenttä, niin minä käyn kusella ja otan vettä. Ai niin, ennen vai jälkeen? Nyt tulee kuseet housukaan. Juu.
riitellään. Huominen vielä jakso sit tuossa viikonloppu. Se on hyvä. Ihana saa nukkua. Vielä viikon unilla. Pitäis aina saada nukkua. Ja sunkaan kun lopeteltiin jälkeen puoli. Mitä se oli 10 jälkeen tai 11? Kun syö ja näin, niin kyllä se menee yli puolen heille, että pääsee nukkua. Miten muuta kerkeekö näette autojen jälkeen vasata toiset autot, vaan menikö näissä liian pitkään? No, se on hiina ja hiina. Sitten jos tuntuu siltä, ettei kerkeä, niin mä voin tehdä vaikka noita viikkohaasteet heittää jotain noita online-kisoja ja muuta tuohon perään. Mä ajattelin tänään kyllä oikeasti hyvin sajoin nukkumaan syvää iltapalaa. Minun pitää ruoan jälkeen tuntiolla. Ei saa mennä makoamaan. Ja milloin sä oot syönyt? Mä ajattelin syyvä, kun opetella. Ei, mutta jos se tunti saa ruoan jälkeen mennä makaamaan, niin eikö sun kannata syö nyt ja pelata tunti? Ei, siinä menee kuitenkin puoli tuntia, kun syön. Niin, no, mutta niinhän se menee muutenkin. Jos puolitoista tuntia joutuu joka tapauksessa olemaan hereillä, niin se kannata viettää pelaaten silloin. Minä yleensä katson sarjaa sen aikaa. Onko tullut mitään hyviä katsottu? Resident Evil. Niitä piirrettyjä sarjoja. Netflixin se uusi sarja, mikä kertoo uudesta Raccoon Citystä. En ole varmaan sitä, tiedätkö nähnytkö. Ihan helvetti hyvä. Pistä tähän Discord-kautta jotain linkkiä, nyt voi jossain välissä, mun pitää tutkia sitä. Täällä taas on tämä kaikki tänne. Ei luule, että sitä ei ole vielä julkaistu sitä. Niin onko sehän näytetty sarja? Mutta se on Netflix Original sarja. Tämä ei näytty Netflixin kautta. Kyllä sen aina jostain näkee. Viimeisin, minkä itse on kattonut, on se Cyberpunk-peliin perustuva sarja. Mieti sitäkin, se on se piirret. On joo. Se on kanssa sen Netflixissä. Se on ihan K18 kamaa. Joo. Jos olisin muistanut, että tässä kisassa 100, niin en välttämättä olisi valkannut tätä. Tässä ei noin paljon hidas. Joskus täytyy jarruttaa. Nyt kyllä skippaat checkpointin. Tähän minä muistan. Oli siinä. Kyllä se vaikuttaa, mutta kierroksia on 3. Ja lisäksi sun auto vaikutti nopeammalta täällä sateessa. Vittu, tää on vaarallinen tulla tähän telttaan vauhdilla. Yhtä kun raapasee tolppaa, niin se on siinä. Joo, tietsi, kyllä tästäkin autosta olisi tullut parempi, jos olisin laittanut A, differentaali, ja B, ne se joka maaston renkaat näitä sliksien tilalla. Se on tullut jonkin verran. En tiiä. Joo, olisit saanut sillä rahaa. No siis jotain mun olisi pitänyt ottaa pois, että me saa sen differentaali, mutta sliksit.
maastorenkaat, punakylkirenkaat, ne on kaikki samaa arvosi. Niin jo. Kiihdytysrenkaatkin me mietin, mutta sillä taas jäänyt B-luokkaa tää auto, niin päädyin sitten noihin slikseihin. Sliksit on toi isoimman tason, eli mies antaa melkein A-luokan tappi sliksellä. Kyllä nyt tiesi, että ei ne hiekalla tää vastaa just B-luokan tappiautoa ehkä. Suunnitelma oli se, että se minkä me hiekalla menetän, niin sen me asfaltilla saan kiinni. Vähän hypas puuhun, sehän päätti taas jäskiikin. Noin kisa oli kyllä tässä. Sitä tiiin. Miekki ei just betonit tuolla. Pain tosi hirmu pahasti, mutta kuitenkin kylkeellä sille, että se ihan jonkun verran hidasti. Oh, melkein jo noihin katoksen tolppi. Niitten väliin kun tilttaa auto, niin kyllä sit tulee helposti toimia. Kolme kertaa ollut pysähdyksis kokonaisuus. Oho, mie vedin katolle. No ei oo mitään hätää. No mut en mennäkö kierrosaakaan enää parannut täällä kierroksella. Mie tuli pikkasen liian kovaa siihen S-mukkaan, missä sä oot nyt. Mie tuli sivuluusussa siihen sisäkarteen tolppaan, se kimmotti mut suoraan katolle. No. Ikinä kaatunut tossa kohdassa katolla. Mulla olisi itse asiassa seuraaville autolle varten otettava idea. No. 35 tonni autot ja sit ajaa sen Hot Wheels kupiin. Minkä helvetin Hot Wheels kupi? Se missä on minun tekemät Hot Wheels kentät, eli se yksi lumikenttä ja sit se yksi vesiliukumäkikenttä ja sit se yksi kohtalaisen normaali kenttä. Mitä muistikuva? No nää ainut Hot Wheels paikkaa tehnyt kolme rataa mitä me on tehnyt. Koska siinä joutuu miettiä tarkemmin mitä rakentaa, koska se lumikenttä itsessään vaatii joko talvirenkaat tai nelikoot on mitään jakoa. Niin. Nyt saattaa tulla hyvä kierro. Minun paras on 245 tältä. 253, kun on yhtään törmäämättä saanut ajettu. Onko tällä hetki?
tavoite on voittaa tuo 245. Itse mitään, vaikka me kaavuin tällä kierroksella, niin me saan 244 me paransi. Eli on me jotain virhettä nyt silloin joka kierroksella. Jos katon kautta ympäri pystyy parantamaan kierrossa ja... 243. No joo. Katon kautta kaatumatta me olisin saanut todennäköisesti 239, mutta se on mikä on. Wilspin antaa 175 tonne. Ootko siellä paikalla? Olen. Tuo sun Ford osoittautuu yllättävän hyväksi autoksi. Kyllä minä melkein laskisin sen voittajaksi, kun minulla meni oma auton väsäämiseen ainakin puolet pitempään, mitä tuota siulla meni sen väsäämiseen. Ja silti tämä ei juurikaan ollut parempi. Taso on paljon isompi. Asfaltilla tämä on huomattavasti parempi, mutta hiekalla tuota, ei pääse lähellekään. Pitkä point-to-point heikakenttä, hierroskin point-to-point. Ai mikä? Mikä nyt olikaan? Ai niin näillä pitkä autolla heikakenttä. Vai random-autoilla? B-luokan saa valita itse. Ai niin mikä? Niin saa valita jo olevilta autosta B-luokan auto. Okei. Okay. Kuulostaa käypäseltä. Niin vähän verrattuna mitä mulla oli täällä. Onks vetotavalla merkitystä? Ei. Kunhan se on B-luokassa. Okei. Okay. Tuolla menoa ei ole juuri ollenkaan. Tuossa olisikin aika hyvä vaihtoehto. Minulla olisi kaksi vaihtoehtoa.
Minulla on monta kymmentä. Mulla on yksi, missä on kiihtyvyystatsi 7.1. Huippunopeus on aika huono, että mie en tiedä noin suorassa kentässä, onko me noin hidasta autoa ottaa. On olisi tämmönen auto, missä on häntin 2.7. Sillä mennä. Ahtelin ottaa. Oikeesti. Kyllä. 2.7. Niin 2.7. Mikä hito on 2.7 siellä on mukaan tässä luoksi? Kuulostaa epämääräiseltä. Mulla menee hetki selata kaikki mun autot läpi, mitä me haluun täältä. Vilkaistaan ekaa pelkät suosikkiautot, niin on vähän oppaampaa. Minkä tyyppinen se sijoa autona? Mietin ottaa mahdollisimman samantyyppisen. Todennäköisesti ne liivet on. Joo, helvetin iso. Iso ne liivet on. No ehkä me itsekin voisi ottaa, kun iso ne liivet on. Ei riitä nopeus mihinkään. Tuo olisi ihan hitoon kova, mutta tuolla kai riitä nopeus. Tuossa olisi tosi hyvä vaihtoehto, mutta aika matala. Tiedätkö, mie saataan oikeasti ottaa sen, mitä me ajattelin. Se ei todellakaan ole mikään nopea auto, mutta koska me en ole ajanut sillä paljon, niin paljon. Tuo ei mikään hirveän nopea. Joo, mun on käytännössä pari vaihtoehtoa, nyt minä vähän mietin, että kumpi noista olisi sellainen osuvampi. Tää on paha selata, kun melkein 500 autoa tehtynä, niin vajittelemista. No toskin sulla B-luokas on niin paljon. No ei, mulla B-luokas on niistä kuin varmaan neljäsos. Eli reilusti yli 100. Mulla olisi käytännössä vaihtoehtona Subaru, Mitsu ja Bone Shaker. Bone Shakerillä sen puolella tekee miela ja kun silmin on ajanut paljon mitään. Niin mielähän sillä. Me ei tarkista nopeasti teoreettisen huiput tuolta valikosta ennen kuin lähdetään liikenteeseen. Teoreettinen huippu 270, no ehkä se riittää. Onko valmista? Joo. Vakio renkaat, vakio leveydellä. Helvetin painava mörsäri. Ei hitto, pitäisikö minunkin ottaa sit se Subaru, missä oli vakio renkaat? Ei kyllä, minä lähden tällä. Tässä on offroad renkaat, niin minä sanon niin paljon teho. Tässä on vakio renkaat tai luisopurkka. Tässä on se iso dieselmoottori. Pari tuhatta nyt on niin vääntö. Nohan se on se teho.
On mulla vääntö, mutta ei teho. Tässä oli 1500 hevosvoimaa ja 3300 nyttö. Tää on yli 2000 kiloa auto reilusti ja en muista niin tarkkaan painoa, mutta tuota teho taisi jäädä johonkin. Olikohan 1000kaan? Ei välttämättä. Pitäis nyt katsoa ajatuksella. Tää on 2700 kiloa. On se sit painavampi kello tää. Siulo on joo, nyt mietinkin mikä siulo on. Siulo on se Fordin rekka. Mikä helvetin rekka? No sehän hitto, iso vehe. Pelin suurin auto. Eikä oo. Siis kyllä mie väitän, että tuo on isompi kuin Unimog ihan oikeesti. Ei korkeudelta, mutta kaikissa muissa mittoissa. Hittoa, se mullakin tollanen ollut B:ssä. Tällä ei tule mitään ongelmaa kääntyvässä, kun tässä on nämä offroad-renkaat, mutta vähän huolestuttaa huippunopeus. Muistatko paljon siinä on huippunopeus? 200-300 väliin. Joo, 270 oli tässä teoreettinen, eli joku 240 on varmaan se, minkä tässä saa tässä kisassa. Tietenkin boosterissa enemmän. Ai niin, vakiojarrut, vakiorenkat, boosteri, hyhy. Siihen käy sille, että se kun olet heti boosterissa sen jarrupohjan, se silti liukuu kilsa yli. Tässä autossa on panostettu painoa ja teho, että tämä pysyy B-luokassa. Se on sellaisessa kisassa, missä on paljon vettä, niin sellaisessa jaa, se on ihan unohdettu. Joo, sama peli. Tää! Miten ne Xboxin valit? Isän alun perusteella tää ei oo auto tähän kissaan. Tässä on kiva katto kaksi isoa mörssää. Se on totta. Suorituskyky on aika heikollain. Minkä sitä aitten perässä asfaltilla? No, kertotaan nyt sit sammoni, mitä edä työllä. Joo, eipä yhden kisan takia kannata uudelleen käynnistellä sitä. Huomen joutu sitten illasta. Joo, todennäköisesti jouan miehiin. Olas mikä päivä huomenna, huonon perjantai. Kyllähän perjantaina kerkee pelaamaan. No, ei mitään. Palataan sitten. Juu, ollaan yhteyksissä. Juu, samoin. Moi!